Elän Hiukkavaarassa Oulussa. Pari astetta plussan puolella on keli. Täällä on kivoja nämä männyt, nämä on tämmöisiä ystävällisen näköisiä. Tää on vanhaa kasarmialuetta ja jotenkin tämmöistä puistomaista. Männyillä on tilaa kasvaa sivusuunnassakin. Ja ne on semmoisia hyvin kiipeiltäviä. No, siitä ei tullut mitään. Ei onnistu. Ensimmäinen yritys päättyi nolosti. Mutta tuossa on toinen kivan näköinen puu. Kokeillaan sitä. Ne on helpommat alaokset. Täällä on ahasta. Ei mennä mahtua näiden oksien raoista kulkemaan. Aivan tälleen. Hyvinkin tiuhaan kasvava puu. Mikähän? Joku mänty tämä varmaan on. Mutta ei mikään tavallinen mänty. Erilainen mänty. Vesa eilen kommentoi Facebookissa. Lainasi tarinaa David Tessalonikalaisesta. Pyhittäjä David Tessalonikalaisesta, joka eli noin 500-luvulla. Ja jossakin luultavasti Tessalonikin lähellä sitten. Hän on siis ortodoksi kirkon pyhimys, joka kiivesi puuhun ja päätti olla tulematta alas ja vietti siellä puussa 3 vuotta. Niin. No on se tällä ollut paha mieli, kun se on sinne jäänyt. Mutta kyllähän täältä maailma näyttää toisenlaiselta. Jännältä. Pääsin tälle korkealle. Tuossa on ihan vieressä ehkä linnunpesä. Tai sitten se on joku oksa juttu. Mutta joutuisin menemään sen päältä, jos menisi ylemmäs, niin viepäs jää nyt tähän. Oikein hyvä tekosyy. Ollaan menemättä korkeammalle. Se tulee lämmin ja aivan hyvä mieli.